Niin voitko tarkistaa, että pitopalvelu on muistanut ne gluteenittomat cocktailpalat? Se on tsekattu jo. Et rauhoitu nyt. Ja hirveästi tehtävää. Mun koko järjestelyaika meni roistojahdissa. Ja nekin on pidätetty. Et ihan turha niitäkään enää miettiä. En mä siitä, onkohan mä mietin, että onnistuuko ne juhlat muuten. Mitä jos ne tulee maksamaan paljon enemmän kuin mitä me saadaan kerättyä? No sit me keksitään jotain muuta. Koska sä pystyt ihan mihin vaan. Kun nää bileet on ohi, niin mä aion keskittyä vaan mun potilaiden hoitamiseen. Ja muuhun. Koska mä en ole menossa yhtään mihinkään. No niin, anna tulla. Minkä takia sä seuraat Iiraa? Mä oon nähnyt, että sä seuraat sitä. Mä oon nähnyt sut sen oven takana. Mä en halua mitään pahaa. Mut sä muuten vaan seuraat ja stalkkaat. Ymmärrätkö, ei Iida kaipaa tollasia ongelmia enää yhtään lisää. Mulla on hänelle tärkeää asiaa. No kerro se mulle. Mä tiedän, kuka on Iidan isä. Sä näytät hyvältä. Niin säkin. Jaha, nyt kyllä valuu katosta siirappia. Mitäs me jätkät tehtäis? Moi. Mä oon Monika. Tuu sisään. Tässä on mun poika, Elias. Tässä on sen poikakaveri. Hauska tavata. Mä tulin kysymään, että oot sä tulossa sinne Katariinan klinikan tanssiaisiin. Joo. Tai me kaikki ollaan. Hyvä. Haluaisitteko te jakaa kyydin? Mun koroilla ei kävellä kuin taksiin. Joo, totta kai. Joo, eikö se passaa? Nähdään sitten illalla. Niin, joo, hyvä. Mitä? Ei mitään. Pitäisikö meidän mennä eri kyydeillä, niin sä saisit olla rauhassa tämän Monikan kanssa. Ai, mä jätkät käsittänyt ihan väärin. Noniin, menkää sitä halalleen tai jotain. Tätä teette. Hei, mä en löydä mun omia mistään. Joonatan sanoi, että sen kengät olisi jossain täällä. Kato se huoneesta. Pääsis mäkin tanssiaisiin? Ne on aikuisten juhlat. Mut hei, mitäpä jos me vietettäisikin koti-iltaa kahdestaan? No ei se oo kiva, kun ei iskä kattaa. Hei, sä voisit hakea ne kengät mulle. Ja ne nyt. Ois tosi hienoa, jos sä sittenkin pääsisit. Koska... Siis mitä? Aiotteko te... Joo, mä oon Kosin Katariina. Ihanaa. Ihanaa, että rakkautta on edes jossain. Kuka se oli? Ei kukaan tärkeä. Toisin kuin sä. Musta olisi tosi hienoa, että sä olisit siellä paikalla. No, totta kai mä tuun. Severi voi mennä Kaislan luo ja ehkä se piristää sitä. Kiitos, Paula. Ihanaa, että sä oot löytänyt sen oikein. Katana Mäkelä. Järvinen poliisista päivää. Niin? Soitin vaan ilmoittaakseni, että Rönkkö on karannut. Mitä? Missä se on? Me ei olla vielä päästy jäljillä. No mitä jos yrität? Mitä tällaista voi ylipäätänsä tapahtuu? Se pääsi yllättämään. Kokenut rikollinen kun on. Mitä jos se kostaa mulle? Eniten se yrittää nyt luultavasti päästä maasta. Mutta pidä silmät ja korvat auki. Kuulemiin. Oot valmis? Joo. Mä tuun ihan just. Oota hetki. Tervetuloa. Kiitos. Kiva kun pääsit. No mähän en olisi jäänyt pois, vaikka olisi aseella uhattu. Joo, tässä olisi hyvän tarkoitukseen. Kiitos mun ja paperittomien puolesta.
Onpa täällä kaunista, niin kuin tietysti tämmöisenä iltana pitääkin. Kiitos. Sähän näytät tyrmäävältä. Kiitos. Mennäänkö yhdessä hakemaan juotavaa? Tervetuloa. Mene sä edeltä, kun mun pitää käydä miesten huoneessa. Tervetuloa. Hei. No mikäs kaunotar se sieltä sipsuttaa? Sekä hullumalta näytä. Saako luvan? Kiitos. Onko kaikki ok? Joo. Vähän jännittää. No ihan turhaa. Kaikki menee tosi hyvin. Tervetuloa. Tulithan sä? Joo. Tosta tuli yksi juttu. Onks kaikki ok? Joo. Mut mä kyllä luulen, että niillä suunnitelmat vähän muuttuu. Sulla on vieras. Pyysin tänne ne pari tyyppiä, kestä oli puhe. Jos ne vaikka kiinnostaisi rahoittaa klinikkaa. Sä kyllä aina ekstra. Jos kattelee. Näin taidaa olla ihan sun tyyliset juhlat. Mä haluan vähän tukea Katarinaa. Se auttamaan, kun mä asun kadulla. Onneksi tulit. Muuten mä olisin jäänyt ihan yksin. Isällä on näköjään taas 2 naista pyöritettävänä. Miten sulla kerittää virtaa? Sano muuta. Hei. Tervetuloa. Terve. Ketä noi on? No, varmaan nyt potentiaalisia rahoittajia, joista Monika mainitsi. Eikä niillä olisi antaa kirjekuoria. Toivotaan. Aika hyvät puolit täällä. Saattaa alkaa tanssituttaa jossain vaiheessa. Kulta, haetko meillekin? Joo, totta kai. Poliisit soitti. Rönkkö on karannut. Olisi pitänyt arvata, että ne tumaroi tämänkin. Mä halus kertoa tästä vieraille. No se on parempi niin. Mutta en mä usko, että se Rönkkö on niin typerä, että se tulisi tämmöisen todistelua omaa eteen. Älä pilaa iltaa sillä. Tunnet sä toi Jutan jostain? Miksi sä roudasit sen tänne? No toi on se tyyppi, joka hiipparoi siellä suoven takana. Siinä on sulle tärkeät asiaa. Toi on se Juha Korhosen vaimo. Se nyt mä epäilin mun isäksi, mutta olikin kuollut. Ja se nyt vielä musta haloo. No sä haluat kuulla se asian. Mä oon tässä, jos sä tarvit mun apua. Sori, että mä olin tyly. Oliko sulla jotain? Silloin kun sä kävit mun luona, niin mä en puhunut totta. Juha Korhonen oli sun isä. Anteeksi. Sitä vähän hikoiluttumaan tuo humppaaminen. No niin, saatko sä vietyä molemmille? Mitä? No, sullahan on 2 naista tanssitettavaa. Ai, Lasse on taas juorunut mun kuvia. Ei, kun mä näin sun kuviot ihan omin silmin. No se vaatii vähän organisoimista, kun on 2 daamia samoissa juhlissa. Missäs Lasse muuten on? Omilla teillä laitettiin piste meidän suhteelle. Jaa, vai niin siinä sitten kävi. No, ei tarvi ainakaan miettiä, mitä se miehen päässä liikkuu. No tuo on oikeata puhetta. Silloin kun Liisa lähti, niin mäkin luulin, että mun elämä se on ohi. Sä olet onnes ansainnut. No niin, säkin. Ja Paula, ei muuta kuin valoon päin. Niin mä aionkin. Onneksi olkoon. Säkin sait näköjään deitin mukaan. Me saatiin omat kutsut. Ja tultiin vaan frendeinä.
Musta olisi ihan kiva. Me voitais olla rehellisiä kaiken jälkeen. No niinhän mä oonkin. Ja vaikka meillä olisikin jotain, niin miksi mä sulle kertoisin? Eli mä olin oikeassa. Miska taitaa venää sua? Mä varmaan ei lähde menee tästä, niin saatte jutella ihan rauhassa. Mä menin shokkiin, kun sä olit yhtäkkiä mun ovella. Mut sit sä muutit mieles. Juha mietti sua tosi paljon. Siitä tuntui pahalta, kun se ei ollut osa sun elämää. Miksei se sit ollut? Oliko se vankilassa tai jotain? Ei. Tai tavallaan. Kerro nyt kaikki, mitä sä tiedät. Sun isäs olisi halunnut ottaa yhteyttä, mutta ei uskaltanut. Sä olit sille tosi tärkeä. Ei se Sanni tuu. Se teki Joharit. Älä vielä hätäile. Tässä on vaan kuinka paljon iltaa jäljellä. Mikä kysy se mut siltä? Etkä nee. Tuolla se tanssii Ismon kanssa niin kuin ei olisi ikinä kuolemansa lavastannutkaan. No, miten olis? Mä luulin, että sä et ikinä pyydä. Tuut nyt. Mennään mekin. Älä jaksa. Ei huvita nyt. Mitä järkeä tulla tanssiaisiin, jos ei tanssi? Mitäs sä täällä mökötät? Elias luulee, että mulla ja sulla on juttu. Se itse seurustelee ja mun pitäisi kysyä lupaa kaikkea. Ihan kun meillä olisi jotain. Sä varmaan pidät mua raihnasena vanhana setänä. Ja sä mua tyhmänä pentuna. Sussa ei ole mitään vikaa. Päinvastoin. Mä menen hakemaan lisää. Mitenkäs sun ilta on mennyt? Ei mutsi, nyt ei kerkeä. Rohkaisuryhmän paikka. Näytäks mä siltä? Hyvin se menee. Ei hemmetti. Mitä nyt? Mä etin sen sormuksen kotiin. Mä menen hakee sen. Tuottaa mun kanssa ruokaa. Mä menen käymään Moosissa. Miks? Siellä on tilanne päällä. Mikäs tätä Jiriä vaivaa? Jiri aina niin reipas ja kunnollinen. Katariina, Rönkkö on täällä. Mä halusin tosi paljon löytää mun isää. Mut mä päätin jo unohtaa ja mennä eteenpäin. Nyt taas mä luulin, ettei mun isä välittänyt musta. Se ei ole totta. No miksi ei sit halunnut nähdä mua? Juhalla oli vaikeita ongelmia. Ei lapsi sopinut siihen elämään mitenkään. Oliko se joku nisti? Hei, mä ansaitsen tietää. Mihin se kuoli? Ei se ole kuollut. Mitä? Siis missä se sit on? Tässä. Mä olen sun isäs. Tulisit nyt, mä oon hyvä viemään. Voit sä nyt lopettaa ton jankkaamisen? Me tietää molemmat, kenen kanssa haluaisit olla mieluummin täällä. Mä näin, kun sä juttelit Laren kanssa. Mä halusin vaan tietää, että onko sille ja Kallelle jotain. Ja miksi se kiinnostaa sua niin paljon? Just niin. No mut hei, pidä helvetin hauska loppuilta.
Ei, meidän kuningattari näyttää olevan taas vähän raamaa. Eiks mekin voitais jo lähteä? No voidaan mun puolesta. Tuskin se Sanni enää tänne tulee. Mä jää varmaan vielä vähäksi aikaa. Ja tätä ilmastopuolia. Hei, sun pitäisi juoda maitoa eikä mitään viinaksia. Joo, mutta ihan vähän vaan. Kyllä mä osaan käyttäytyä. Me lähetään kyllä. Oot sä varma, että se oli rönkkä? Siis mä näin vaan sen vilaukselta, mutta kyllä mä luulen. Katarina Mäkelä. No se on Rönkkö tässä, terve. Komeet pippalat sulla. Eeva, mitä sä täällä teet? Mulla on sulla asiaa. Tulinko mä jotenkin huonoa aikaan? Mulla me puhuttiin meidän asiat jo selviksi. Mulla on sulla vielä yksi juttu kerrottavana. Tässä on Nella. Nella on sun tyttäres. Sanni ei vastaisi puhelimeen. Älä nyt yhden tytön takia hermoille. Mä laitan sulle lättyjä. Ne piristyt. Täällä on joku. Kari! Tarjoilija? Meidän pitää saada nämä ihmiset ulos. Mä laitan musan pois. Arvoisat juhlavieraat, kiitos kaikille osallistumisesta. Valitettavasti mä joudun kuitenkin pyytämään kaikkia nyt poistumaan. Mitä se oikein meinaa? Mennään kaikki rauhallisesti ulos vaan. Kiitos kaikille. Komento takas! Kukaan ei mene mihinkään. Mitä tapahtuu? Siinä meidän tohtori on oikeassa, että nämä juhlat päättyy nyt. Ihan niin kuin sä päätit mun bileet. Mä en mene ennen kuin sun sattuu. Kuullaan asian ytimessä. Nimittäin kohta sua todella sattuu. Turpa kiinni, joka iikka! Mitä sä tolla meinaat? Nyt ulos täältä. Ampua vas! Helvetti, ikä sua osuu!